No niin, terve. Nyt on tammikuun viimeinen päivä ja on komia ilma kyllä heti. Aurinko paistaa eikä paljon tuulekaan. Savu menee melkein ylös tuonne suoraan. Ajattelin tehdä videon pätkän tästä, kun on tämä hybridilämmitys mulla tässä menossa. Tai menossa ollut jo jonkun aikaa. Joo, tuossa on tämä ilmalämpöpumppu, joka on yksi lämpöä tuottava laite. Ja kyllähän se jonkun verran kierrättää sekin ilmaa. Ja sitten olisi tuolla katolla olisi 16 aurinkopaneelia, joka tuottaa sähköä niin lämmitykseen kuin valtakunnan verkkoonkin. Se olisi niin toinen sitä hybridilämmityksestä muodosta. Semmoinen. Kyllä nyt aurinko paistaisi komiasti, kun olisi vaan paljana nuo paneelit. No niin, nyt päästään tähän lämpöä tuottavaan laitokseen, josta saadaan käyttöveet sun muut lämmitveet ja lämmitykseen. Ja siinä on niin sanottu öljyllä yksi varaa ja sitten täällä on tämä tämmönenkin lämmitysmuoto, että kai tätä nyt voisi sanoa, että se on niin hybridilämmitysmuoto. Että nämä kaksi kai siinä tärkeintä on tässä. Muut on vähän leikkispeliä nämä muut lämmitysmuodot. Mutta onpa ne siellä seassa kumminkin mennyt. Joo, kyllä on tosiaan, ne on komia ilma nyt. Savut menee kyllä melko suoraan, ettei tuulekaan. Tosiaan 14 astetta on nyt tällä hetkellä. Aamulla oli, tai yöllä käynyt korkeimmillaan 26 oli jäänyt mittariin pakkasta. Että semmoista, että ei muuta kuin kevättä kohti.